Tällä kertaa katsojille tarjotaan hieman erilainen video. Kuvitellaan, että ihmiset häviäisivät äkillisesti maapallolta. Planeetta maalla ei olisi enää ainuttakaan ihmistä jäljellä. Mitä tapahtuisi? Muutamaa tuntia myöhemmin maa pimenisi lähes täysin, sillä suurin osa voimalaitoksista toimii fossiilisilla polttoaineilla. Ilman ihmisiä ei olisi enää ketään hoitamassa voimaloita. 48 tuntia myöhemmin ydinvoimalat menisivät itsestään turvallisuustilaan ja lakkaisivat myös tuottamasta sähköä. Tuulimyllyt toki toimisivat, kunnes niiden voiteluaineet kuluisivat loppuun. Melko nopeasti myös aurinkopaneelit menettäisivät toimintakykynsä tomukerroksen johdosta. Koko maapallolta katoaisi sähköt, lukuun ottamatta harvoja paikkoja, missä ihmiset olivat hyödyntäneet vesivoimaa ennen joukkokatoa. Muutamat vesivoimalat maailmassa kykenisivät tuottamaan sähköä joitain kuukausia, ehkä jopa parikin vuotta, ilman ihmisten apua. Ennen pitkää nekin lakkaisivat toimimasta. 3 päivää ihmisen katoamisen jälkeen suurin osa maailman metroista hukkuisi veden alle, sillä pumput, jotka pitivät veden poissa, eivät toimisi ilman ihmisiä. 10 päivän jälkeen ihmisten asuntoihin jääneet koirat ja kotieläimet kuolisivat nälkään ja nestehukkaan. 100 miljoonia kanoja kuolisi häkkeihin ja 1 000 000 lehmät sekä muut maatilojen eläimet kuolisivat. Ihmisten lemmikeistä ne, jotka taistelisivat tiensä ulos vapauteen, aloittaisivat armottoman selviytymistaistelun. Lähes kaikki koirat ovat ihmisen jalostamia, eivätkä ne pärjää luonnossa ilman ihmisen apua. Ensimmäiseksi koirista kuolisivat bulldogit pienten jalkojensa takia, jotka vaikeuttaisivat ravinnon hankkimista tai vastapainoisesti ravinnoksi joutumista. Terrierit menehtyisivät myös ensimmäisten joukossa, sillä niiden kohtaloksi koituisi rodun heikkorakenteiset leuat. Kotikissoista taas sukeutuisi villikissoja, ja ne selviytyisivätkin metsästysvietin ansiosta suhteellisen kiitettävästi. Muutamia viikkoja myöhemmin pienikokoiset koirat olisivat tyystin hävinneet niiden jäädessä isojen koirien jalkoihin. Vahvemmat ja isokokoisemmat koirat muodostaisivat laumoja ja saalistaisivat pikkukoiria sekä muita nisäkkäitä. Kuukausi ihmisen joukkokatoamisesta ydinvoimaloita jäähdyttävät vedet haihtuisivat ilmaan, josta seuraisi 10 kertoja voimakkaampia räjähdyksiä kuin Fukushima tai Tšernobyl olivat ihmisten aikaan. Radioaktiivisen säteilyn jyllätessä 1 000 000 000 eläimiä ympäri maapallon kuolisi syöpään, mutta loppujen lopuksi planeetta toipuisi saastunutta luontoa myöden verrattain nopeasti massiivisesta ydinkatastrofista. Vuosi ihmisen katoamisen jälkeen eläimet todistaisivat lukuisia outoja tähdenlentoja yötaivaalla. Suuri osa ihmisten avaruuteen lähettämistä satelliiteista putoaisivat nyt takaisin sinne, mistä olivat alun perin peräisinkin. 25 vuotta myöhemmin maan kaupunkien istutukset kukoistaisivat ja kaupungit olisivatkin jo puolittaista metsää. Missä on kasvustoa, on myös kasvinsyöjiä, ja missä on kasvinsyöjiä, on myös lihansyöjiä. Kaupungit täyttyisivät eläimistä, ihmisiltä selviytyneet koirat olisivat risteytyneet susien kanssa, ja suden pahimman vihollisen, ihmisen hävittyä, myös susikanta alkaisi kukoistaa. Ilman ihmisiä, ilma olisi huomattavasti raikkaampaa. Sairaudet eläinten keskuudessa vähenisivät, saasteiden lakattua lähes kokonaan. Kaupungit, kuten Las Vegas ja Dubai, täyttyisivät hiekasta ja alkaisivat muistuttaa aavikoita. 300 vuoden päästä metallista rakennetut rakennukset murtuisivat, Eiffel-torni kaatuisi ja suuret sillat romahtaisivat, sillä paikalla ei olisi ketään huolehtimassa metallien korroosiosta. Viimeisetkin pilvenpiirtäjät kaatuisivat ja vahvimmatkin padot murenisivat. Vesi pääsisi virtaamaan vapaasti sinne, missä sen alun perin pitikin virrata, ja miljoonittain eläimiä palaisi vanhoille elinympäristöillään. Valtamerten suurikokoisten nisäkkäiden lukumäärä kasvaisi räjähdysmäisesti, kun niiden ainoa luonnollinen vihollinen, ihminen, katoisi maapallolta. Valaiden lukumäärä moninkertaistuisi, sillä meret pystyisivät jo nyt ruokkimaan huomattavasti suurempaa valaskantaa. Suurkaupungit näyttäisivät jokseenkin tämän kaltaisilta 500 vuotta ihmisen sukupuuton jälkeen.
10 000 vuotta on kulunut. Ainoa todiste, että maassa olisi ikinä edes elänyt ihmisiä, olisi muutamat kivestä tehdyt rakennelmat. Egyptin pyramiidit, Sfinksi, Kiinan muuri ja etenkin Rushmore-vuoren graniittiin veistetty muistomerkki säilyisi teoriassa jopa satojen tuhansien vuosien ajan. 50 miljoonan vuoden kuluttua ainoa jäljellä oleva todistusaineisto muinaisen ihmisen olemassaolosta olisivat ne harvat lasi- ja muovijätteet, jotka eivät kaikki olisi vielä maatuneet. 100 miljoonan vuoden päästä olisi sitkeimmistäkin materiaaleista tehdyt tuotteet maatuneet lopullisesti. Kuten huomaatte, planeettamme on hyvin sietokykyinen ja kykenee puhdistamaan itse itsensä. Kun ihmisen katoamisesta on kulunut satoja miljoonia vuosia ja hypoteettisesti ajatellen, uusi yhtä älykäs rotu kansoittaisi maapallon entisen ihmisen tavoin, eivät he olisi edes tietoisia, että ennen heitäkin maassa on ollut älyllistä, joskin sukupuuttoon kuollutta elämää. Maapallomme selviytyy mainiosti ilman ihmisiä, mutta me emme selviydy ilman maapalloa.